Joo, tässä on mikä eilen ensimmäiseksi kuvasin silloin siinä on nyt jenkkirekaat oli. Ja tässä on nyt se Fite, sorkkatohtorin Fite. Ja oli ilmoitettu, että me ollaan melkein saman kylän miehiä Kuavilta tuon Tuomon kanssa ja Santra. Terve. Joo, siinä oli, yövyttiin tässä ja nyt oltiin tuossa tarinoitti aamupalaa pöydässä. Joo, sulla on tämmönen Fite sitten. Harrasteauto. Tämmönen on tuota. Niin, Kuavilta, kun minäkin sillä Kuavilla aina käyn. Tai ei ole satuttu törmään, mä aikaisemmin piti tulla tänne Teuvalle asti. No hyvä, se on tännekin törmäilemään. Savolaisia täällä kierroja ja savolaisia täällä Pohjanmaalla. On hieno peli kyllä. Tosin sulla on kyllä vielä hienompi on kotona, mitä katseltiin kuvia. Joo, siinä on toisenlainen sitten. Joo. Kenworthi. Joo. Mitenkä iso? Onko tässä katepillarikone? Siinä on kummisin 14 litraa. Joo. Pullerin laatikolla. Ja... mahdon myll. Sorkkatohtori. Tosinkin Tuomo tekee on niitä lehmiä sorkkia hoitaa tuolla. Jo 20 vuoden ajan. Joo. Niitä on tullut. Kuavilta löytyy. Eli tämä on niinku entisöity. Vai? Sitä on vähän niinku kustomoitu. Joo. Kustomoitu ja se on rakennettu 17 vuonna on tehty tämä. Joo. Tämä auto ja sulle on tullut viime syksynä. Joo, viime syksynä silloin. Joo. Tuli hommattu. No on se mahdoton turbokki on se. Tässä välikaasua vaatii, kun käyn vaihtaa. Kyllähän se niin on. Joo. Ainakin pienemmälle jos vaihtaa. Mitenkä paljon tässä vaihtee? Ei siinä ole kuin 4 ja sitten joo. Iso ja pienperää. Ja... joo. Kahtanut niitä videoita, kun ne jenkkirekoilla ajaa. Pitkä vaihekeppi, siitä vaihdetaan sitten. Tämä on kyllä hyvä se, eli tämä on niinku laitettu ja harrasteautona niin. Eilen kiilotteli tätä sillä. Hienot takaalaam. 5-9 kädilläkin. Joo. Käyvät kyllä tuohon. Minä arvoin, että onpas alkuperäiset jännät. Tämä on vähän toisenlaiset alkuperäiset ollut. Käyvät kyllä tuo. Pitäis olla lehmän, mä en sano, että lehmän sorkat, mutta lehmän sarvet. Niin. Ei oo peräkärriä viime aikoina vedet. Ei sillä nyt oo, silloin, oli siinä kärri silloin ollut perässä, kun minä ostin tämän. Joo. Sillä sen verran. Joo, mutta periaatteessa sais niinku. Sais, mulla on puolikkaan. Niin, kyllä mulla kärri ostin, jos on vaan joo. Se pitää sekin laittaa näin hienoksi. No joo, niinhän se pitäisi. Olisi yksi semmonen valmis sikkäri joti, jos on. Ai joo. Katsotaan tätä budjettikysymystä. Joo. Se on näitäkin ne kuorma-autojakki harrastetta, eli kuorma-autotkin on harrasteautona. Eli sulla on kaksi ainakin näitä. Kaksi on näitä jenkkiveturia, niin tämä on 79 on tämä ja se Kenworthi on 83 ja se on niinku museo. Joo. Peli kustomoitu kylläkin, mutta ajan hengen mukka. Eli on tässä hieno se Kenworthi siinä sinun vierellä. Joo, se on tuon pöllymäinen. Joo. Se on pitkä nokkainen. Niin. Mulla on näitä bulldogia itselle. Joo. Cap over, mikä ne jenkit sanoo. Niin, ne sanoo cap over. Ja tämä on alkuperäinen sisältö. Joo. Laitin tuossa enempää. Siellä, no pitäis käydä varmaan kopiskaa. Jos piässö meikään. Nyt teillä ollaan Fiten ratissa. On tämä... loppujen lopuksi ei hirveän iso tämä kabiini. Mahdottoman
No täällä on makkuupaikka on. Nappuluota on. Enpä ole jenkkirekan nupissa koskaan ollut. Onkohan nähnyt joskus livenä nähnyt, mutta... Kohta lähdetään peräkkäin jyrryyttämään sitten takaisin Pohjois-Savoon. Eli tässä on vaihekeppi ja puolittaja. Kyllä siinä on. Joo. Tämä on tosiaankin sanotaan, että tämä penkki, niin ehkä sinä omaan makkuun pikkusen saisi, mutta kun tämä on kiinteä tämä, että ei kiinni. Kyllä se vielä pystympään kiinni. Ai ja, mutta en. Onpas aika jännä. Kytkinpoli on hirmu. Siinä on kytkin. Joo. Haluatko kääntiin laittaa? Mitenkin se? Tuolta se lähtee kun virrat vielä ja... Tuolta napista kun painat on, niin se pitää lähteä. Tähän lähtee. Kerree ilman paine. Nyt herree ainakin tuolla nuopurilla. Tuossa on yksi vielä tuo kehinteeseen. Hyvin lähti käyn. Onko tässä hehkuja mitään? En tiedä. Ai jaa. Joo. Mitkä se? Se jotta hälyy. Low oi. Mitä hälytyksiä on? Siellä on jo paineet, onko tuolta kuva? Joo. Paineet on pitää nopeita. Joo. Vähän aikaa saapi kerreillä paineet. Saapi kerätä jotain aikaa. Joo. Airpress. Tuolla pikkuhiljaa rulähtöä nousemaan. Pitää kerätä tuonne saipaneekin tietä miten. Joo. Loppasen kenttä. On. Melkoinen peli kyllä. Pystyssä on. No tässä ei tota... Mä oon vaan kun kirkon penkissä istuttiin. Ei vaan semmonen jyrinä kirkon penkissä oo kun tää... On tässä varmaan omaa tunnelmasta ajella tämmösen. Onhan siinä vähän. Herkästi morjettaa. Joo, niin. Meillä herättää huomioon varmasti tien vielä. Ois meillä peräkärri perässä, niin. Me kuunnellaanpas tuota ulukkoa tuota iäntä vähän. Tuo majoitus niin saattaa olla, että herre, no aika nousta, nyt on kohta 9 sunnuntaa aamuna kello, niin johan nyt pitää olla jo mänöissä. No nyt pitää olla jo mänöissä, eikä muuta. Niin. Joo. Onhan se hieno peli, kyllä varmasti herättää huomioon tuolla tien vielä. Onkohan tämä joku joskus... Näitähän ei Suomessa varsinaisesti tieliikenteessä muuten ole, mutta mä oon harrastusautoksi tuona joku jo. Joo, se on tuohon Saksasta vai jostain. Ai joo. Joo. Kyllä. Joo, pitää minun ruveta Skodaan kerreemään paineita. Lähtee kanssa ajelemaan. Samaan suuntaanhan sitä lähetään tuonne. Sampo. Perään jälkeen ajelemaan. Niin, kumpiko kerkii ensin. Niin. Se kevyesti 80 kuitenkin kulukkoon. Kyllä se männe on ihan. Joo. Tiet on välillä aika yllättävän huonot on tielläkin. Jos on meilläkin huonot tiet, niin oli tuolla paikon mitä tuli. Niin. Oli tuossa tuo loppumatkan tie, niin oli kyllä heitettä ja oli paikka paikalla.
tämmöisessä autossa se tuntuu sitten ne heitot. Joo. Jes. Eipä siinä kesän jatkoa molemmille ja tuota... Kiitos. Törmäillään tuohon. Niin, törmäillään tuohon.